Hei taas. Mulla on tämmönen laulu, mikä mulla on mielessä. Se on, se on sellainen Eo Vaijan teksti ja sävellys. Ja se on mulla mun uusimmalla levyllä. Ja mä haluaisin vähän sitä jakaa sitä sisältöä sulle, koska se on tavattoman hieno teksti. Ja siinä on sellaista, mistä riittää ammentamista mulle ja sulle. Tämä nimi on Vain yksin Jeesus ja se teksti menee näin. Mä luen sen sulle nyt aluksi tähän näin. Vain yksin Jeesus hän mulle riittävi. Vain hänen luonaan tyyntyy syömäni. Vain luona ristin hiljaa vartojen. Saan kaiken hältämä, mitä tarvitsen. Kuin virvatuulten tuo liekki häilyvä, on täällä onnekkainkin elämä. Pois rientää hetket onnenpäivien. Vain Jeesus antaa voi onnen ainaisen. Vain Jeesus riittää, kun kaiken peittää yö ja sydän tuskan täyttämänä lyö. Kun kuljen kautta korven pimennon, vain Jeesus riittää, hän yksin luonain on. Vain Jeesus riittää, kun myrskyt raivoaa ja aallot uhkaa purren upottaa. Oi auta Herra, huudan tuskassain, hän tyyntää myrskyn, kun on mun purressain. On luonain Jeesus, kun silmäin sulkeutuu ja päärlyportit mulle avautuu. On luonain hän, kun jätän tämän maan ja isän kotiin mä muutan ihanaan. Tässä mennään aika paljon läpi sellaista kristityn ihmisen elämää. Ja tietenkin se alkaa siitä, että me ensinnäkin laitetaan turvamme häneen tullaan uskoon, niin kuin se yhdellä tavalla voi sanoa, mutta että joka tapauksessa me tullaan hänen omikseen ja että hän lähtee meitä johdattamaan, niin sitten tulee kaikenlaista, niin kuin elämässä tulee ja sä tiedät, että tulee kaikenlaista ja sullakin on ollut varmasti ja voi olla, että just nyt päällä sellainen, niin kuin, että ei tiedä mihin päin kattoisi ja mistä päin se apu tulee. Ja sitten sä kuitenkin niin kuin tämän laulun sanojen kanssa, niin sä tajuat sitten pikkuhiljaa, kun sä muistat sen, mitä Raamatussa on, että se apu tulee kuitenkin sitten vaan Jeesukselta. Meillä voi olla, ja toivottavasti on, ihmisiä ympärillä, jotka niin kuin pystyy meitä tukemaan ja auttamaan ja neuvomaan ja kaikkea sitä. Mutta Jeesus haluaa myöskin, että me niin kuin loppujen lopuksi kuitenkin opitaan siihen enemmän, että se on vaan, että niin loppujen lopuksi meillä on vaan hän. Ja että vaikka olisi muitakin, että me ajateltaisiin, me ymmärrettäisiin, me toimittaisiin niin, elettäisiin, että meillä on hän vain. Että vaikka ei olisi ketään muuta, niin silti niin se pursi, se vene, se ei keikahda. Koska hän on siinä joka tapauksessa. Kun me laitetaan täysi luottamuksemme johonkin, niin on hirveän hyvä tietää, ja se on tavattoman hyvä tietää, mihin me laitetaan se luottamuksemme tai kehen. Eli jos me laitetaan johonkin esimerkiksi ihmisen luottamuksemme, niin on tosi tyhmää, niin kuin, että mä luotan suhun, eikä niin kuin tiedä yhtään kuka se on, eikä tiedä yhtään millainen ihminen se on. Niin eihän sellaista kannata tehdä. No sehän voi olla loppupeleissä, että se on ihan luottamuksen arvoinen, mutta sitähän sä et voi tietää. Se on ei ole viisasta laittaa luottamusta sellaiseen, jota ei tunne. Ja tässä kristityelämässä just on tarkoitus se, että sä koko ajan enemmän opit tuntemaan Jeesusta. Ja siihen taas Raamattu on tavattoman tärkeä. Yleensä se kommunikointi Jeesuksen kanssa, mutta Raamatussa varsinkin me saadaan tietää, kuka Jeesus on, minkälainen hän on. Niin sitten me tajutaan enemmän ja enemmän vaan, että mä todella voin laittaa koko painoni hänen varaan. Mä voin luottaa häneen, vaikka tulisi minkälainen myrsky. Vaikka olisi minkälainen pimeys ja tuntuu, että ei ole oma sydän huutaa jotain ihan muuta ja tunteet huutaa jotain muuta. Ja ympäristökin varmasti ja tilanteita sillä tavalla, mutta sitten, että sä siitä kaikesta sitä huolimatta sä tiedät. mä haluan lukea täältä toisesta Timoteus-kirjasta. Paavali sanoo näin, että sehän sanoo näin, että sillä minä tiedän, keneen uskon. Sillä minä tiedän, keneen uskon. Siis mä tiedän, kuka hän on, johon mä uskon.
hän, mä luen sen koko säkeistön siitä, se on näin, että siitä syystä minä myös tätä kaikkea kärsin, enkä sitä häpeä, sillä minä tiedän, keneen uskon. Ja olen varma siitä, että hän kykenee säilyttämään siihen päivään asti sen, mikä on minun haltuuni uskottu. Satsaa siihen, että sä opit tuntemaan Jeesuksen. Niin silloin sä tiedät myöskin enemmän, kehen sä oikeasti laitat luottamuksen. Sä tiedät, että hän on luottamuksen arvoinen ja että hän pitää. Hän, kun sä niin kuin lähestyt häntä, kun sä satsaat siihen, että sä opit tuntemaan häntä, eli Raamatun kautta ja rukouksen kautta ja seurakuntayhteyden kautta, niin hän kyllä sitten tekee sen, että hän niin kuin ilmestyy sulle ja näyttää itsensä. Se on hänen, se on mitä hän tekee. Mä haluan tähän loppuun vielä lukea Jobin kirjasta. Nämä on aika tällaisia myrskyisiä nämä tämän päivän jutut ja tekstit, mutta ne on nyt tänään. Mä luen täältä tämmöisen kohdan, tai Jobin kirjasta 19. luku. Tunnettu paikka siis sillä tavalla, mutta tämä on totta ja tämä on totta myös jokaiselle, joka haluaa laittaa luottamuksensa Jeesukseen. Jobin kirja 19:25-27. Minä tiedän lunastajani elävän. Viimeisenä hän on seisova multien päällä. Kun tämä nahka on raastettu yltäni ja olen ruumistani irti, minä saan nähdä Jumalan. Hänet olen näkevä apunani. Silmäni saavat nähdä hänet, eikä hän ole minulle vieras. Joo, olkoon meidän tie sellainen, että se vie koko ajan enemmän siihen Jeesuksen tuntemiseen. Elämässä on paljon muuta, koko ajan tapahtuu, mutta tämä on niin kuin se ydin. Ja kun tämä on, niin kuin, kun tämä on siinä ytimen paikalla ja tämä on siinä keskiössä meidän elämässä, niin siitä kumpuaa kaikki muu hyvä. Niin kuin Raamattu sanoi, että etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin sen mukana niin kuin tulee kaikki muu myöskin, mitä niin kuin voi tarvita. Oikein hyvää viikkoa ja sitten viikonloppua myöskin sulle. Moi.